Tervetuloa katsoa uutta mun videota ja tässä videossa mä esittelen mun joululahjat 2025. Ihan tähän aluksi mä haluan sanoa, että kiitos mun koko perheelle näistä joululahjoista. Mä oon tosi kiitollinen näistä. Ja voisin sanoa, että en puoliakaan odottanut, vaan mä vaan luulin, että mä voin toivoa näitä. Sitten mä olin, että no ehkä mä saan. Joten aloitetaan. Mä sain tällaisen jalkasetin, missä on jalkaa, tällainen scrub, eli niinku, en nyt saa päähän mikä se on, mutta sitten tällainen jalkasuola, sukat ja jalkavoide. Tämä oli jalkakuorintavoide, tuli muuten mieleen nyt. Sitten mä sain tällaisen Airstylerin, missä on 7 osaa, eli tällä pystyy niinku tekemään erilaisia kiharoita ja sen sellaisia. Ja siihen muuten kuuluu tällainen bagi, missä sitä säilytetään. Sori, mä tein tämän videon tosi nopeasti. Sitten tällainen meikkisetti, missä on siis vaikka ja mitä. Täällä on siis kynsilakkoja, huulipunaa, siveltimiä, huulten rajauskynää, luomivärejä, siis kaikkea. Sitten mä sain tällaisen bodysetin, missä on suihkukeeli, sitten mikä se nyt on, nyt mä en saa apua, vartalonkuorintavoide ja sitten tosiaan suihkukeeli, sitten bodymisti ja kylpypommi. Sitten mä sain parit yöpaidat, eli tällainen. Ei nyt näky hirveästi kokonaan, mutta tällainen pyjama tai yöpaita. Sitten tällainen yöpaita. Ja sitten mä olin mun äitille silleen, että joo, mä toivoisin tällaista settiä, mutta et ei ole mikään pakko. Sitten äiti oli vaan silleen, että joo, no se on loppuun myyty, se minkä mä halusin, joka oli siis Tommy Hilfigerin pyjamasetti. Ja mä olin silleen, että oh my god, koska mä en siis olettanut tätä. Niin tähän kuuluu, tähän settiin, tai no tällainen, tää yläosa, ihan sairaan kiva, tällainen. Mä en nyt osaa, tai silleen näyttää tätä silleen tosi hienosti. Mutta tällainen yläosa ja sitten siihen kuuluu ihan sairaan kivat housut. Tää on siis Tommy Hilfigerin. Ja mä sain siis viime vuonna tällaiset, vähän samanlaiset housut. Tällaiset, mutta mä oon kutistunut näistä yli. Joten sen takia niinku tuli tarpeeseen. Sitten mä sain tällaisen döden ja suihkugeelisetin. Ja myös sain toisen sellaisen Nivean tässä, missä on dödö ja suihkugeeli. Sitten mä sain käsivoiteen tai käsirasvan. Sitten, minkä mä itse tiesin ja ostin itse itselleni joululahjaksi, niin tällainen Marimekon reppu, joka tulee mun koulurepuksi. Ja tässä on sellainen unikko kuvio, mutta se ei nyt näy tässä, mutta siis ihan sairaan kiva. Sitten mä sain tällaiset pörrösukat. Sitten mä sain Uno-kortit, koska mä haluan tehdä Get Ready With Me-videon. Sellaisen videon, missä mä niinku otan Uno-korteista aina numeron ja tällainen. Sitten mä olin siis pyytänyt tätä, ja tätä ei ollut kaupassa, siis ei missään. Tämä oli loppuun myyty ihan joka paikasta. Niin Tangle Teaser harja, ja tää on vähän erilainen. Ja tääkin oli siis niin ainut, mikä Tangle Teaserilta löytyi niin meidän lähisestä kaupasta. Mutta tää käy tosi hyvin, joten olen iloinen, että sain sen. Siis mä tykkään mamman kanssa tehdä näitä, eli sanahakuja, joten halusin itselleni tämän myös. Sitten mä pyysin mun äidiltä tällaista ihanaa korusettia, niin mä sain tällaisen, koska mä rakastan siis vaaleanpunaista, niin siinä on tällaista aitoa hopeata. Niin tällainen, tässä on korvikset ja kaulakoru, ihan sairaan hieno. Tää pitää nyt vaan tosi hyvää huolta. Sitten mä sain tällaisen setin, missä on turbaani, lantiopyyhe, tällainen itse näitä kertakäyttöisiä meikinpoistolappuja ja sitten kasvoharja. Oliko se sellainen? Juu. Sitten mä sain tällaisen meikkipussin. Ja mä siis aina kun mä menen reissuun johonkin, mulla on aina 2 sellaista pientä, koska mulla on liikaa ihonhoitotuotteita ja meikkejä. Niin toivottavasti ne mahtuu nyt tähän, ja jos ei mahdu, niin mä en tiedä enää mitä mä teen. Sitten mä toivoin siis Marimekolta tällaista kuppia ja mikä tää on, jogurttikulhoa. Mutta mä myös sain siihen samaan sarjaan lautasen
Ja se on siis tällainen, mä en ole ottanut näitä vielä niinku pois, mutta se on siis tällainen, tää kuosi. Ja nyt, jos ei nähnyt tosta hyvin, niin otetaan tästä pois. Eli tää on siis tällainen. Tää on ihan sairaan hieno, koska mä rakastan vaaleanpunasta. Ja tää on tosi simppeli. Niin, tällainen ihan sairaan hieno. Ja nyt mun ei tarvi mun vanhempien mukeista sitten juoda, kun meillä on siis sellaisia tällaisia, mutta vaan sellaisia pinkkejä. Niin, ja mulla on kyllä omia mukeja, mutta mä haluan Marimekon, niin toi yritkin, mulla on setti. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, Ritualsista. Mä toivoin sellaista settiä, missä on niinku kaikkea. Mutta se oli kans loppuun myyty joka paikasta, tai niinku meidän läheltä. Niin mä sain sitten 4 tällaista erillistä tuotetta. Eli tällainen sour oil. Sitten foaming sour gel. Sitten body lotion mousse. Ja sitten vielä tää body mist. Ja tää oli tosi kiva. Niin mä sain tällaisia konvehteja. Ja siinä mä sain myös käteistä aika paljonkin. En siis olettanut, että saisin niin paljon käteistä. En sano summaa, koska se on vähän tällaista, että en viittis sanoa. Ja huomenna itse asiassa meillä tulee lisää vieraita, mutta sieltäkin tulee rahaa. Niin tulee kyllä hyvin rahat säästöön. Ja just toikin, että mä siis tosi harvoin, mä oon sellainen ihminen, että mä tykkään säästää tosi paljon rahaa, että mä tykkään tuhlata. Ja sit silleen pieniin asioihin, niin mä tykkään välillä tuhlata sitä. Niin tää on esimerkiksi säästöillä hienosti ostettu. Mutta tässä taitaa nyt olla kaikki joululahjat. Iso kiitos mun kaikille perheelle ja kaikille tuttaville, ketä nyt nämä lahjat on antanut. Ja seuraavaksi olisi sitten synttärit tammikuussa luvassa ja sitten on nämä lahjat ohi. Ja jouluaattokin on huomenna ohi. Joten mä en tiedä kuinka paljon mä voin kiittää, mutta mä oon niin onnellinen näistä lahjoista. Joten toivotaan, että sulla oli kiva joulu ja sait kiva lahjoja. Ja nähdään ensi videossa. Moi moi!